Päävalmentaja Kimmo Hörkkö ja pelaaja Topias Silvennoinen. Tervetuloa Pallojuuri-TV:n ennakkostudioon. Kiitos. Kiitos, kiva nähdä taas. Kimmo, vastaan tulee lauantaina Kaapo. Millainen vastustaja se on? Hyvä laadukas vastustaja. Heillä on laaja pelaajamateriaali ja laadullisestikin niin paljon hyviä pelaajia. Sarjataulukossa ovat ihan siellä päässä, missä pitääkin olla. Että hyvä, kova vastustaja edessä lauta. Edelliseen Kaapo-otteluun lähdettiin vähän erilaisella taktiikalla. Onko lauantaisen peliin odotettavissa jotain erilaisia taktiikoita? No ehkä jotain pieniä jippoja on luvassa, mutta kyllä nyt pääjuttu on se kuitenkin, että mahdollisimman paljon pidetään siitä omasta tutusta pelitavasta kiinni. Ehkä jotain pientä muutosta. No miten Kaapo kaadetaan? No niin kuin sanoin, niin ykkösjuttu on se, että pidetään sitä omasta jutusta kiinni. Eli ihan pelaavaa jalkapalloa siinä lähdetään pelaamaan. Ja niillä aseilla, mitä meiltä sitten löytyy, niin niillä pyritään myös kaatamaan. No millaisella kokoonpanolla Iirot pääsee lähtemään? Mitä poissaoloja? No tuossa Stanley on vähän vielä kysymysmerkki töiden puolesta. Ja Torkkeli Juhola esimerkiksi vähän flunssa painaa, mutta ei nyt mitään isoja loukkaantumisia ainakaan. Et sanotaan, että varmoja poissaoloja ei vielä, mutta kysymysmerkkejä on muutama. Selvä. No sitten, millainen pelaaja on Topias Silvennoinen? Se on tuonne aika peikeä tapaus. Taitava, älykäs pelaaja. Pienestä koosta huolimatta niin aika vahva noissa kaksinkamppailuissa. Ennakoi hyvin syötökatkoja ja tämmöisiä. Niin kuin hyvä hyökkäyspään pelaaja ja tällä kaudella joutunut uuteen rooliin tuolla laidassa totuttautumaan, mutta sekin on mukavasti lähtenyt käyntiin siellä se ura. Hyvä, lupaava pelaaja, nuori poika kyseessä kuitenkin. Tosiaan Topias, sä oot nyt pelannut edustusjoukkueessa oikeana laiturina, vaikka aiemmin sä oot pelannut enemmän keskellä. Miltä tää pelipaikka on tuntunut? No tietysti se on vähän erilainen, että musta ainakin tuntuu, että se vasemman jalan käyttö on ainakin kaksi kertaa tärkeämpää siellä. Että peli vähän niin kuin aukeaa siihen keskeen sen kautta, että sitten on joutunut treenaamaan. Ja niin, mä sitten muistan vähän suorempia juoksuja ja pidempiä tulee sieltä laidasta. Espanjan leirin jälkeen sua on kutsuttu joukkueessa nimellä Leo. Mistä tämä lempinimi tulee? No, nämä on varmaan näitä taisi etäisen juttuja. Mä oikein tiedä, mitä se tarkoittaa. Varmaan jotain hölmöä tai jotain tämmöistä voi olla. Eli kysytään siis setäseltä sitten seuraavaksi se. Sä oot vapaa-ajalla kuulemma kova videopelien suuri ystävä. Onko FIFA-tunneista ollut hyötyä myös oikealla jaliskentällä? No, kai ne olisi voinut käyttää siellä jalkapallokentällä ihan itsessään, mutta niin, kai siitä varmaan jotain hyötyä. No, jos sä itse olisit videopelissä, niin mikä olisi sun paras ominaisuus? Niin siis FIFAs, niin no, en minä tiedä. Kuka näitä kysymyksiä tekee? En mä tiedä. Mikä kentällä on sun paras ominaisuus? No, ketteryys ehkä. Joo. Selvä. Kiitos. Yes, kiitoksia.